Täällä sitä ollaan keskellä synkkää korpea. On meinaan semmoset kalliot tuota, että osaa sanoakaan. Noin niinku vois kuvitella. On kyllä. On muuten niin pirun komea temppeli täällä näin. Löytyy mittasuhteita aika kivasti näin eteläsuomalaiseksi paikaksi täällä. Täällä on pystyyn lahonnutta puuta. Tänne ei ole harvesteri koskenut. Ja täällä on sateensuojaa kyllä ihan riittävästi. Tälleen kun yksi ollaan, niin tässä ei oikein saa mittasuhteita nyt. Mittasuhteita, mutta tää kuva tietenkin latistaa aika julmasti. Mutta kun tästä ruvetaan vähän ylöspäin tonne. Tästä kohtaa, mihin toi kieleke ylettyy, niin tonne on askeleita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tonne ihan perimmäiseen nurkkaan. Täällä on kyllä hyvä pitää nuotiota. Tässä voisi tavallaan olla ylpeä oma maakunnan julmista nähtävyyksistä. Ja harmi vaan, että se on kävelyreitti tänne, ei pääse pyörällä tulemaan. Vaan se on niinku vaan nöyrästi käveltävä. Kopukat jalassa. Ja paljonhan tästä on metrejä ylöspäin. 10, 12. Veikkaisin, että 12 ainakin. 12 olisi tonne suoraan ylöspäin. Sammal on ehejää. Ja ei ole vuorikiipeilijät hirveästi täällä käynyt. Tässä olisi nimittäin köysirataa kerrakseen. Ja nyt tää on tietenkin, kun mennään tuon mainostaulun lähelle. Niin tosta kun nopeasti tolleen ottaa, sitä nimestä mitään selvää saa kuitenkaan. Täytyy lähteä takaisinpäin kävelemään.